Ketterä on päivän sana, mutta kuulkaa, kuinka ketteriä oikeasti olemme? Aidosti ketterässä organisaatiossa pelisääntöjä on mahdollisimman vähän. Ammattilaiseen luotetaan syvästi. Ei tarvita vahtimista ja sääntöjä joka asiassa. Kullakin ihmisellä on valmentaja esimies, mutta hän ei välttämättä johda työtä. Työ tehdään uudenlaisissa joukkueissa, joilla on vastuu oman alueensa kokonaisuudesta. Joukkueisiin kerätään ihmisiä eri ammattirooleista. He synnyttävät tuotteen tai palvelun ideasta bisnikseksi. Joukkueita syntyy ja poistuu tarpeen mukaan. Työn merkitys ohjaa joukkueita. Kun merkitykset ovat yhdensuuntaisia, ei tarvita vahtimista.